Moikka! Mulla on täällä tänään spessu vieras. Haluaisitko sä esitellä itsesi? Joo. Noniin, annahan palaa. Nimi on Mikki. Ja mikäs ikäinen Mikki sä oot? 5. Ja mitäs me tänään tehdään? Pelaan videon, missä me laitetaan kaikki uutuuskarkeet. Kyllä näin tehdään! Tietää! Pysittiin! Toivon näitä syödä! Ja näitä ja ihan kaikki tässä! Ensimmäisenä meillä on täällä pari jäätelöä. Tässä on 3 kaveria Gasellit jäätelö, jota me maistetaan nyt ensimmäisenä. Tykkääks sä jäätelöistä? Tykkään. Mikä sun lemppari jäätelö on? No, en mä kauhean tiiä. Okei. Okay. Tää näyttää tosi tältä. Tää on maapähkinä ja banaani maultaan. Hyvä on. Tää on tosi hyvä. Mikä sun arvosana 1-5 on tälle? 5. Vaikka mä en oo ikinä maistanut. Mun arvosana tälle on 2/5. Ei ollut ehkä ihan mun lemppari, mä en oikein niinku banaanisti ajatellessa tykkää. Mut jos sä oot banaaniystävä ja tykkäät mussuttaa banaania, niin tää on varmaan sulle tosi hyvä vaihtoehto. Seuraavaksi me maistellaan pari eri Kinder Buenon jätskiä. Tuleeko tässä yllätys? No siitä ei tuu muuta kuin ihana jäätelömaku suuhun. Tää on 2/3. 2/3. Maistatko sä mun, niin mä maistan vielä sun. Nam! Tää vaihto on paljon parempaa kuin toi original. Ei mun kauhean tykkää tosta. Et tykkää? Mä annan tälle 4.5/5. Mun mielestä oli erinomaista. Tää on aika hyvä. Juuri sä sanoit, että sä et tykkää siitä. Seuraavaksi meillä on Domino Fazerina. Sanokaa nimet kommenteista ja kirjoittakaa ne. Niin, että ketään tätä videota nyt sitten on kattonut. Nimet pöytää. Nimet! Niin, varmasti minäkin. Kyllä. Mä menetin. Näissä maistuu ne todella vahvasti. Mä menetin. Mitä? Mä menetin. Eikö sä tykännyt siitä? Hyvä. Ei enää noita. Enää ikinä. Ja mä voinko sitten toivossa. No niin! Kismetin Omar ja Kismetin Piparkakku. Herran jumala, kun nää on hyviä. Mä maistuu piparilta. Niin maistuu. Se oli hyvä. Se maistuu ihan joululta. Niin maistuu. Voidaanko meillä joskus joulupukille? Eikö se joulupukki tuu teille? No ei niin, no me ei nähdä sitä. Ai niin, niin mitäs kautta se tulee teille aina se joulupukki? Se tulee. Pelottaa. Miksi? Se tuo pelottavia lahjoja, ketkä on eläviä. Nyt täytyy vaan neuvotella tuon sun äitiskin kanssa nyt ja kysyä, että pane asiaa. Mitä sieltä kotona löytyy paketoituneena? Seuraavaksi meillä on täällä Santa Marian Potato Popseja ja nää on ilmeisesti saapunut kastikä. Saks toi on toi papa silakee. Nää ei ole uppopaistettu, niin näitä odotan innolla. Onko se sipsien ystävä? Mä tykkään sipsiä. Nyt tulee tarkka kysymys. Valitsitko sä mieluummin kaupassa sipsit tai karkit? Molemmat. No, se on hyvä valinta. Tää on tuja hidä. Tää on aika poppaa. Ja tulista. Joo, tää on jalopeeno. Mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä oon näistä. Mä maistuu aika. Jasmin, eikö sä muista, että tässä on se haava? Mä annan tästä 3/5. Oho! Kattokaapas tänne. Mä haluun lapsia aikuisena. Joo, montas lasta sä haluat? 2. Haluatko sä lapsia? Mulla on. Mitä? Markus. Ootko synnyttänyt sen? Ootko? No olen! Mistä se olisi tullut? Ihan ekara sitä tuonut. Tosissaan, seuraavaksi maistellaan Jaffan Cola keksejä. Tykkääks sä Coca-Colasta? No joo, mutta mä tykkään tällaisteissa jo sikana. No, mä oon syönyt näitä aika paljon. No kyllä, ole hyvä. Tää on 20. Tää on miljardia.
Tää on tosi hyvä. Mm. Mä syön tän loppuun. Syö. 5/5. Todella hyviä keksejä. Kola keksii. Kola keksii. Selosta silmällä linaa. Niinpä siinä se menee. Sellaista silmällä linaa. Minkälaista? Sellaista, että me maistetaan välinaa kalkkia ja pihmeä. Elikkä minä olen. Miki on siis mun siskon poika. Mä oon täti yhteensä 12 lapselle. Jos haluatte lisää videoita niiden kanssa, niin ei muuta kuin peukut pystyy ja like putous. Ja niin ei muuta kuin pelottaviin paikkoihin menkää sitten. Kattokaa peukuleppu joskus, mutta ei pikkusien. Ei sitten vauvojen ääntä, mutta eikä sellaista. No ei sitten myöskään 5-vuotiaiden, vaan annetaan selostista ohjelmia, mitä vanhemmat antaa. Seuraavaksi me maistellaan Fatsenin lakritsi dumleja. Lakritsista. Mäkin tykkään lakritsista, se on ihanaa. Tämä on ihan oikein. Mitä on? Hyvä. Aika kovaa. Mun hampaan melkein meni likki. No nyt liioittelet, eikä niin kova ollu. 3.5/5. Mä sattu sulla hampaisiin. Mikä sun mielipide oli näistä? 25. Sorry. Se on 5+100. Okei. Okay. Tää on 5+1 000. Joo. Oi. Sitten tulee Omar Bitesit. En oo nähnyt. Oi nam. Nää on sairaan hyviä. Näistä tuli mun uusi Dagen Efter herkut. Todella todella hyviä. 5/5. Oi, tää on siis tämä roina-alonia. Elikkä tosissaan kyseessä on Tutti Frutin Winter Mixi. Nää on just hyviä. Todella hyviä. Onko hyvää? Mutta muutenkin täältä karkitsaa mukaan, kun sä lähet. Ei tarvii niitä hamstata koskia taskuihin. 3.5/5. 2/5. Mitä? Eikö sä tykännyt näistä? Tykkäsin. No miksi et sä anna sitten parempaa arvosanaa? 3+5. Okei, okay, no vähän nous, vähän nous. Oli tää se, mitä mä oon laannut. Oli tää se, mitä mä oon laannut. Estrellan uutuus, parmesaan merisuola. Tykkäätkö sinä Miki juustois? Tykkään mä tollasteista sipsijuustosta. Niin saisi hyvä hyölle. Katsotaan. Vähän liian suolasi mun maku. Tää merisuola on vähän niinku... 4+4. 4+4, 8/5. Merisuola on ehkä vähän liian suolainen tähän yhteyteen, mutta... Ja en mä tiedä, että parmesaanikaa sitten. Tää on merkki sitten. Mä haluan ottaa vähän enemmän äidille tuolla. Vieks äidille? Voitko sä antaa Jessille ja äidille? Kiitos moro. Kiitos äiti. Kiitos ja kiitos Jesse. Mä en nyt sitten tiedä mikä niinku tää on, mutta tää on jotain tämmöstä. Tää on chili. Ei oo chiliä. Mä haluun vähän maistaa, koska aina kun mä maistan, niin mä maistan pikkusen. Ai jaa, no avaa suu, niin mä ryttään tää sinne. Tää on sour apple, eli omena. Tää on mun mielestä pahaa toi. Jettä, toi oli pahaa. Niin. Toi on tosi kilpeä takia pahaa. Ja tää ei maistunut yhtään omena, että maistui teollisuudelta. Tää maistuu ihan sika pahalle. Oksennukselta. No ei kai se nyt ihan oksennukselta maistunut. Maistuu musta ainakin. No se on sun mielipide. Sanottakoon sitten näin, että tämä on Mikin mielestä, kun oksennusta söisi. Ei maistunut yhtään omenalta. Maistuu enemmän semmoiselta kirkalta teollisuusalueelta. Niin. Toi maistuu ihan hautausmaalta. No niin. Seuraavana me... Mä tykkään näitä. Näytä minkälaisia ne on. Näytä. Brownia. Browniahan on tunnetusti todella hyvää. Sitten täällä on gingerbread, mitä mä odotan innolla. Ja polka mint. Laitetaan minne. Elikkä hyviä makuja.
näyttää olevan. Noissa on neka tätä. Se on tota, niin se karkkikeppi. Ja mä maistan gingerbreadi, koska tää ei voi pettää. Mä oon ihan varma, että tästä tulee mun uusi lemppari. Tää on hyvä oikeesti. Tää maistuu ihan mintulta. Mm. Tää on... Mä perun sanani. Tää maistuu mummoa piparilta. Tää on... Semmoiselta... Et sä oon niinku ollut päiväkausia pöydällä. Nyt mä saan brownieita. Ei jatkoa. Tää maistuu mintulta. Ei niin. Näistä tullutkaan uutuuslemppareita. Ei niin. Ei niin. Dumle dumle, minkä teit minulle. Mm. Odotin näitä, kun kuuta nousemaan. Ne jouduin pettymään. Minä olin. Kuuta nousemaan. Ja odotin sinäkin pettymään. Ja minä en taa näitä. No kyllä ei se nyt niin vakavaa. Saamme koko pussi. Seuraavana meillä on täällä Mentoksen Lemon Mint. Mä oon vähän skeptinen tän suhteen. Oh, mitä se ei oo kauhean paljon hiljaa? 2-5. Se on tuolla 400. Oi. Tää oli tosi yllätys. Sieltä tuli tommosia kökkäreitä suuhun. Mä luulen, että se on pilantunut. Eikä siinä ole yhtään hiljaa. Se on mehua. Tätä pystyis tuolla kylpylään, koska tää lentouttaa. Tai se lentouttaa? Eikä kylpylää voisit viedä tuohon Mentoksen. Pitääpä sanoa sun äitille, että seuraavan kerran ostaa sulle Mentoksen kylpylää, koska se lentouttaa. Mikä sanat arvosanaksi? Mä annan tälle 2-5. No kyllä näytti kyllä sun käyvän ihan eri tahtia, että taisit tykätä pikkasen enää 2-5. 400. Okei. Okay. No tässähän lukeekin, jos mä olisin vaan kattonut non-sparkling drink with jelly bites. Ja mä yllätyin. Okei. Seuraavaksi meillä on täällä Remix. Jääkarhu. Jääkarhu Arctic Plus Choco. Choco! Toinen on sijaksaksa. Komma kimma stamma klo. Okko, tää on sun maasena tommonen hae. Noni! Aina. Mä maistan. Todella hyvä pussi. Tää maistuu aika hyvällä, mutta... Ihan hyvä. Tää maistuu ja sinut teetään oikealta tällä teiltä. Jaha. Tää maistuu tosi hyvältä. Mikä on sun kokonaisarvosana? En mä tiedä. Seuraava uutuus on Dumlen. Mä sain noin viime jouluna. Hard Candy Rocksin. Ai saitko näitä viime jouluna? Mä sain nyt teitä punaisia. Aa niin, niinku niitä perus Dumleja. No nää on vähän eri makuisia nyt sit. Minä nää on kovia. Okei, sitten. Ootko maistanut kolmeisella? No en ootko maistanut kuule, kun nää on uutuuksia. Okei, uutuuskolkki. Olepa hyvä ystäväiseni. Kiitos ystävää. Mä en oo kauhean. Mä maistuu hyvältä. Nam! Tää on 3-5. Nää on paremmat kuin perus Dumle. Perhana soikaa. Tää on varsin hyvältä. Kyllä nyt on niinku Dumle tehny hymytuotteen. Me like. Kiitos. Nää ei kyllä petä meitä. Se on joulupukki. Ei. No näköjään, olisit vähän innostu. Mä tykkään todella paljon tämmöstä niinku remix-pusseista, missä on suklaata. Ja salmiakkia. Olipa kovaa. Mitä? No 5 vuoden herkkuja. No on tosi hyviä. Mä katson, miltä pusseja on valmistettu. Kuukausi sitten. Onkohan maa? Kuukausi sitten. Uskoisko tuohon? Mä rakastan tämmösiä remix-pusseja, mutta yleensä mä päädyn irtokarkkeihin, koska mä en voi sietää niinku sukkeita ja kovia karkkeja, kun niitä pitää olla niinku semmosia sulavia. Yleensä ne uutuuskarkit on sellaisia. Mutta tuota, tässä tapauksessa näin ei ollut. Mä annan sitten tälle 3-5, koska hedelmäkarkit tuli todella hyviä. 5-5. Tää oli jo sikahyvää hetki, kun me maistettiin. Mä löytäisin samalla. Oliks tää sikahyvä hetki, kun me maisteltiin näitä herkkuja? No mitäs tota niin... Hyi vittu se haisi.
seuraava tällä videolla? Ihan sikka paljon. Ihan sikka paljon. Tuutko, haluaisitko tulla useamminkin tädin YouTube-videokuvauksiin? Joo. Tää loppui video, mutta katsokaa tämä video, kaikki seuraajat, Patun seuraajat. Katsokaa se video sitten, se tulee paljon viikon päästä. Mikä video, mistä sä puhut? Meidän uutuusherkkujen maisteluvideo on tässä. Todella paljon löytyy hyviä potentiaaleja, muun muassa on Omar Bitesit ja Jaffan Kolakeksit ja Dumle Rocksit ja... Paitsi se omena musemaisu ja sellaiselta kananpyllyltä. Kiitoksia tästä videosta ja me nähdään taas seuraava video parissa. Moi moi!